tätä. Ja itse asiassa ilmeisesti ei tarvitse ottaa edes huomiseen asti. Ihan nopea maininta, että tästä oli kaiketi tarkoitus sinne, mikä mobilisaatio hallituspolitiikkaa vastaan. Kurjistamista vastaan. Ihan tämän jälkeen pystyy siirtymään sinne kadulle marssimaan. Jeps. Mä oon Marissa Varmavuori ja mä tällä hetkellä aktiivisimmin toimin TTIP-verkostossa, joka on tämmöinen kansalaistoimijoiden ja eri järjestöjen yhteinen verkosto. Tällaisia sekä ihmisille että ympäristölle tuhoisia ja epädemokraattisia kauppasopimuksia vastaan. Kärjessä meillä kampanjoinnissa on ollut TTIP-sopimus, Euroopan unionin ja Yhdysvaltojen välinen kauppasopimus, josta te varmaan olette kuulleetkin, CETA-sopimus, joka on vastaava sopimus Euroopan unionin ja Kanadan välillä, sekä TISA-sopimus, joka on globaali palvelukauppasopimus. Ja meidän kampanjointi lähtee siitä, että nämä sopimukset on, niitä neuvotellaan ylikansallisten suuryritysten ehdoilla ja intressejä niin silmällä pitäen, ja ne on haitallisia meille kaikille muille, ja merkitsisivät myös merkittävää vallansiirtoa demokraattisesti valituilta päättäjiltä suuryrityksille ja niiden etujärjestöille. Ja monen eri mekanismin kautta, ei pelkästään sen ISDS:n, joka on se eniten kritiikkiä ja huomiota saanut osio tästä sopimuksesta. Mä en ehkä enempää puhu tästä asiasta, vaikka itse asiassa se oli se, mistä pyydettiin puhumaan, mutta mä ajattelin kytkeä tämän laajempaan vastarintakehykseen ja miten tämä ehkä kytkeytyy leikkauspolitiikan vastustukseen eri Euroopan maissa. Suomessa TTIP-verkosto on laaja ja se käsittää useita eri järjestöjä niin kuin ympäristöliikkeestä talousaiheisiin järjestöihin, mutta sitten niin kuin Euroopan mittakaavassa se koalitio on vielä paljon laajempi. Siellä on mukana satoja eri ruohonjuuritason toimijoita tai liikkeitä, AY-liikettä, maanviljelijöitä, kansalaisjärjestökenttää, kuluttajajärjestöjä, ympäristöjärjestöjä ja niin edelleen ja niin edelleen. Hyvin laajalla koalitiolla ollaan siis liikenteessä, koska nämä sopimukset koskee niin meitä kaikkia. Monissa maissa, eritoten Belgiassa, tämä TTIP-vastainen kamppailu tai vapaakauppasopimusten vastainen kamppailu kytkeytyy suoraan leikkauspolitiikan vastaiseen kamppailuun. Siellä tämmöinen D19-D20 koalitio, joka on todella laaja, se on kymmenien, varmaan kuin 70 eri taustaorganisaation koalitio, niin se yhdistää, niillä on ollut useita tällaisia niin kuin tapahtumapäiviä, joissa on niin kuin peräkkäisinä päivinä ollut fokuksena sekä austerity, kuristuspolitiikka, talouskuripolitiikka ja sitten nämä niin kuin kauppa- ja investointisopimukset ja niiden vastustaminen. Ja nämä niin kuin kytketään niin hyvin vahvasti toisiinsa. Tämä D19-D20 on lähtenyt maanviljelijöiden aloitteesta, mutta tosiaan se on kerännyt tosi laajan porukan sitten taakseen. Muitakin tahoja. Ja kuten te ehkä tiedätte, silleen niin kuin AY-aktiiveina, niin Belgia on muutoinkin nyt aktivoitunut. Josko noi D19-D20 tapaamista, tai siis toimintapäivät on kerännyt tuhansia ihmisiä, niin siellä oli viime marraskuussa semmoinen 100 000 ihmisen mielenosoitus, joka koostui pelkästään niin kuin työntekijöistä. Se oli AY-tahojen organisoima, massiivinen, sodan jälkeisen ajan isoin liikehdin niin kuin liikkeelle lähtö ja se on toki niin kuin varmasti jatkumaan päin myös. Saksassa talouskuripolitiikka on saanut niin ikään kymmeniä tuhansia ihmisiä liikkeelle. Siellä ehkä
en osaa sanoa, mutta ainakin niinku, nyt niinku täältä niinku Suomen näkökulmasta näkyvin on ollut sellainen Blockupy-liike, joka on keskittynyt leikkauspolitiikkaan, talouskuripolitiikkaan ja ottanut semmoiseksi symboliseksi kohteekseen Euroopan keskuspankin ja sen epädemokraattisuuden ja järjestänyt usein vuoden ajan niin sellaisia niin kuin, Euroopan keskuspankin blokkauksia ja järjestivät nyt myös sen uuden Euroopan keskuspankin kiinteistön blokkaukseen silloin, kun sitä oltiin niin kuin avaamassa. Ja sekä nämä Belgian että Saksan isot liikehdinnät, niin ne on sit äitynyt myös yhteydenotoiksi poliisin kanssa, että niinku poliisi on todella vahvalla kädellä lähtenyt suitsimaan näitä mielenosoituksia. Ei pelkästään Etelä-Euroopasta, missä me tiedetään, että siellä on hyvin väkivaltaista ja poliisitoimia, vahvaa repressiota poliisin osalta, niin sitä on nähty myös Saksassa ja Belgiassa jo, että niinku Belgiassa muutaman sadan ihmisen TTIP-mielenosoitus 2014 keväällä, niin siellä poliisi vastasi siihen, niin se oli rauhanomainen, ehkä silleen niin kuin voisi sanoa tämmöisen vanhemman liikkeen, eli niin kuin, vähän niin kuin mihin sosiaalifoorumi ATTAC, tämmöinen globalisaatiokriittinen liike, niin sellaisen väen ehkä niin kuin jopa voisi sanoa keskiältään vanhemman kuin mitä nämä niin kuin Blockupy-jutut on, niin heihin kohdistui sellaista poliisirepressiota, että mä en voinut uskoa silmiä. Rauhallinen mielenosoitus, näitä vanhoja ja siis niin kuin oikeasti jo ikääntyneitäkin ihmisiä istutettiin semmoisiin jonoihin kuin jossain Guantanamossa. Tämä osoittaa sen, että vallanpitäjät ei todellakaan niin kun halua näitä niin kun protesteja nähdä ja he haluaa tukahduttaa ne niin kun rankalla, äärimmäisen rankalla kädellä heti alkuunsa. Etelä-Euroopassa, niin kuin mä sanoin, siellä on tilanne erilainen kuin mitä Keski- ja Pohjois-Euroopassa on ja sitten totta kai siellä on niin kun historiakin erilainen, mutta et siellä on tietenkin ihan omaa luokkaansa tämä niin kun vastarintaliikehdintä ja protestiliikehdintä siellä niin kuin sekä Espanjassa, Portugalissa, Kreikassa, niin on ollut niin kuin varmasti kymmeniä näitä niin kuin isoja satojen ihmisten mielenosoituksia kuluneiden vuosien aikana. Siellä valitettavasti myös on todella ankaralla kädellä niihin sitten päättäjien taholta lähdetty vastaamaan. Espanjasta tiedetään tämä niin kuin, nämä niin kuin protestoinnin vastaiset niin kuin, lakimuutokset, joilla pyritään sitten niin kuin hiljentämään sitä nousevaa vastarintaa ja antamaan sakkoja ja tavallaan niiden sakkojen pelotevaikutuksella hillitsemään tätä vastarintaa. Kreikasta, no siellä varmaan niin kuin isoimmin, kuten me tiedetään, jo useiden vuoden ajan 2008 lähtien todella isosti liikehditty. Ja siis paitsi, että se on toiminut ikään kuin sellaisena koelaboratoriona sille talouskuripolitiikalle, ankaralle talouskuripolitiikalle, mitä troikka on harjoittanut menneiden vuosien aikana, niin se on ollut myös tällainen niin kuin näyttämö isoimmalle ja massiivisemmalle vastarintaliikehdinnälle, josta sitten ehkä silleen niin kuin voi ottaa myös oppia täällä pohjoisessa, kun meilläkin niin kuin hallituksen leikkaukset pistää niin kuin meidät lähtemään kaduille. Kreikassa tämä on totta kai leikkaus, ja Etelä-Euroopassa laajemminkin, leikkauspolitiikka ja sen vastustaminen, velkakysymykset on ollut niin kuin päällimmäisiä asioita tässä viimeisten vuosien aikana, mutta sielläkin muun muassa Algiers Summit-prosessin myötä niin se niin kuin kytkeytyy myös muihin kysymyksiin ja laajemminkin näissä
näissä niin kuin, liikehdinnoissa on pyritty kytkemään sitä, niin kuin, että saadaan volyymia siitä, että just kytketään leikkauspolitiikan vastustamista, näitä niin kuin vastustus näiden TTIP muiden sopimusten vastustus ja sitten niin kuin ilmastoliikehdintä vielä samaan kimppaan. Ja nyt Kreikasta tuorein tällainen niin kuin vastarinnan aloite on tällainen Change for All, joka on tämmöinen liike, jolla pyritään saamaan nyt valtaan nousseelle Syriza-vasemmistopuolueelle niin kuin, ja sen harjoittamalle politiikalle tukea, koska me tiedetään, että se on niin kuin, hyvin vaikea tällaisessa vallitsevassa hegemoniassa, mikä tällä hetkellä on Euroopassa, niin lähtee yhden tai kahden Euroopan maan, Kreikan ja Espanjan harjoittamaan sitten niin kuin ihan erityisesti hyvin radikaalia politiikkaa, joka niin kuin ehkä jossain vaiheessa historiaa ei ole ollut niin radikaalia, vaan ehkä just sellaista, millä on niin kuin Suomessakin hyvinvointivaltio rakennettu. Yhteistä ja yleisesti voisi sanoa näistä eri liikehdinnöistä, että valitettavasti ihmiset on lähtenyt liikkeelle siinä vaiheessa vasta, kun se tavallaan paska on osunut omaan nilkkaan, että sitä kuristamispolitiikkaa ei ole osattu kritisoida esimerkiksi Suomessa sitä, mitä noilla niin kuin, Kreikan tukipaketeilla ja niihin sijoituilla niin kuin, talouskuripakotteilla niin on saatu aikaan. Niin sitä ei ole täällä massiivisesti lähdetty vastustamaan ja hyvin vähäisessä määrin myöskään muissa maissa. Ja sitten toki täytyy sanoa, että myöskään niin kuin Kreikassa ja Espanjassa ei ole ollut sellaista protestiliikehdintää siitä, kun tämä sama systeemi on lyönyt globaalin etelän maita. Ihan samoilla rakenteilla, ihan samalla logiikalla. Ja tämä on mun mielestä valtava ongelma. Et esimerkiksi nyt Etelä-Euroopasta me nähdään, että siellä alkaa olla jo poliittinen liikkumatila tosi rajattu. Et kun ihmiset lähtee kadulle siinä vaiheessa, kun siellä niin kun menee jo todella huonosti, niin sitten siellä niin kun helposti käy sillä lailla, että paitsi ne taloudelliset ja sosiaaliset oikeudet, jotka on viety pois, niin viedään sitten vielä ne poliittisetkin oikeudet. Että sen takia niistä meidän niin kun, siitä asiasta kannattaisi olla hereillä jo ennen, kun lähtee menemään todella päin helvettiä asiat. Oireellista mun mielestä Suomenkin kohdalla on se, että talousnobelisti Paul Krugman huomautti Suomelle vuosi sitten jo niin kuin leikkauspolitiikasta, että niin kuin pidemmälle ette voi leikkauspolitiikkaa viedä. Mutta meillä nousee leikkauspolitiikan vastainen liikehdintä vasta nyt, kun porvarit on hallituksessa yksin. Eli ikään kuin vasemmistopuolueiden harjoittama leikkauspolitiikka ei olisi leikkauspolitiikkaa. Ja siis tämä on niin kun mun mielestä äärimmäisen niin kun ihmeellinen asia, että ihmiset ei reagoi. Jos leikkauksia tehdään niin kun tarpeeksi verkkaisella tahdilla, vähän kerrallaan, niin ihmiset ei havahdu siihen, vaan siinä vaiheessa, kun alkaa niin kuin rytinällä olleen huonontuminen, niin sitten huomataan, että ooo, että nyt meiltä ollaan viemässä jotakin. Mutta sellaiset pitkän aikaa heikennykset, 90-luvun lamasta lähtien Suomessa tehty, niin ne ei ole mobilisoinut ihmisiä toimimaan, mikä on valitettavaa, mutta onneksi ei liian myöhäistä. Mä jotenkin itse toivoisin, että millaisena tämä nyt tämä pöhinä Suomessa lähtee liikkeelle ja millaiseksi se muotoutuu, niin mä toivon, että se ei rajoitu pelkästään täksi nelivuotiskaudeksi ikään kuin, niin kuin keräämään sitten vaan jollekin vasemmistolaisryhmille ja puoluepoliittiselle vasemmistolle sitten niin kuin propseja seuraaviin vaaleihin, vaan tämä olisi niin kuin yleisempi ja kytkeytyy siihen niin kuin kamppailuun myös muissa maissa. Ja toivon, että niin kuin tämä
saataisiin toimimaan mahdollisimman laajalla pohjalla, koska asia on se sitten niin kuin leikkaukset eläkeläisiin, on se sitten leikkaukset muihin pienituloisiin, lapsiin, mielenterveysongelmaisiin, kehen tahansa, niin ne pienet yksittäiset kamppailut, mä ainakin toivoisin, että yhdistyy semmoiseksi yhdeksi isommaksi. Tätä monet täällä olevat on ollut jo yrittämässä muutaman vuosi takaperin Occupy-liikkeen tiimoilta, mutta silloin tosiaan oli tilanne se, että ehkä niin kuin ei ollut tarpeeksi niin kuin selvää tämä leikkauspolitiikka, tai siis se olisi niin räikeätä, ja toisekseen parlamentaarinen vasemmisto oli tuolloin hallituksessa. Tuosta niin kuin liikkeelle lähteneistä ja niin kuin kuka lähtee näkyvästi liikkeelle ja millä, niin kuin, et, miten me huolehditaan myös siitä, että ne niin kuin heikossa asemassa olevat ryhmät saisi tässä niin kuin kamppailusta, niiden asia nousisi esille, niin meillä on ihan vasta perustettu Saatte mitä tilaatte -verkosto, joka on tällainen puoluepoliittisesti sitoutumaton verkosto, jonka ajatuksena, lähtöajatuksena on näin ainakin alkuun toimia sellaisena niin kuin äänitorvena noille eri protesteille ja tiedotusapuna myös sellaisena niin kuin konkreettisena jeesinä semmoisissa käytännön jutuissa, että esimerkiksi nyt kun varhaiskasvatuskentän ammattilaiset on lähteneet liikenteeseen, niin heiltä ehkä niin kuin se niin kuin protestoinnin kokemus tai välttämättä ole, niin sitten tavallaan tuo verkosto pystyy jeesaamaan ihan semmoisessa perusorganisoinnissa ja niiden mielenilmausten tiedottamisessa. Ja sitten tuossa verkostossa on tavoitteena myös se, että se pystyisi jossain vaiheessa kokoamaan näitä myös yhteen ja on niin kuin sopinut jo nyt elokuun puoliväliin sellaisen yhteistapaamisen kaikille eri alojen toimijoille, jotka leikkauspolitiikkaa haluaa vastustaa kimpassa muiden tahojen kanssa. 18.8. on sen porukan yhteiskokous. Kiitoksia, Marissa. Tässä eni lyhykäisyydessä.